Hammaspalvelut luoksesi. Kotisuu on liikkuvaan hammashoitoon erikoistunut yritys. Tuomme hammaspalvelut hoitolaitoksiin, koteihin ja yrityksiin. Onko sinulla tai omaisellasi vaikea kulkea hammashoitoon? Haluatko säästää matkustamiseen käytetyn ajan? Me tuomme hammaspalvelut luoksesi. Hampaiden hoito tapahtuu modernilla liikuteltavalla hoitoyksiköllä, joka sisältää hammaslääkäriasemilta tutun välineistön. Palveluihimme kuuluu hampaiden tarkastus, ehkäisevä suun terveydenhoitokäynti, hampaan pinnoitus, parodontologinen hoito, pintapuudutus sekä kevyt valkaisu. Haluatko tarjota työntekijöillesi helpon ja tehokkaan tavan pitää hampaista huolta? Yhdellä kerralla voimme hoitaa koko henkilöstön hampaat. Tutustu meihin kotisuu.fi. Jätä yhteystietosi yhteydenottolomakkeella.